testissä Rainbow Iced Tea Lemon. Että niinku tämmönen kusta tällä kertaa. Pääst pöle. Näin. Maiste taas. Raikasta on. Ja tämä vähän isompi purnukka. Helppo avata ja sulukia. Mahtuu isompi povitaskuihin helposti. Ne on kyllä tiiviski. Ja olikohan tälle nyt pois antaa arvosanaksi. Pakkaus perkelee hyvää juomaa tämä raikas, mutta kyllä ennemmin jotakin, mikä vittu tää on, Red Deviliä joisin kuin tätä. No. No vaikka, että 3/5.